Edustaja Keskisarja. Arvoisa puhemies! Mielestäni puhe työttömän kurittamisesta, kurjistamisesta ja jopa kuristamisesta on liian väkivaltaista tähän saliin ja epähistoriallista. Mikä keppi tässä muka heiluu, tai edes kirurgin puukko? Menepä uikuttamaan ekan sairaspäivän palkan poistoa esivanhemmille, työn raskaan raataille tai ensimmäisille ammattiyhdistysmiehille, niin he ihmettelevät, että mitä hittoa, onko joku työttömyyspäivä tai joku sairaspäivä palkallinen. Melkeinpä kysyn ministereiltä retorisesti, että eihän teitä suinkaan kaivertele omaa tuntoa se, että näin hellästi kuritatte työttömiä. Edustaja